Moi! Huomenta YouTube-kansa! Mä oon täällä tänään pitkästä aikaa rakkaan lapseni Markus Antonio Chavezin kanssa. Uutta musaa tulos pian. Joo, hei, tänään me kuvataan teille video, jossa me eletään 24 € maksavilla tuotteilla, eli maksimimäärä, mitä tuote saa maksaa, on euron. Ja ruoka on kallistunut siis tosi paljon viime aikoina. Mulla tosta meidän alakaupasta me ei saada mitään muuta kuin ehkä makaronia ja nuudelia. Mutta me haluttais sellaista niinku rikasta ruokaa, missä on proteiinia ja maistuu hyvältä ja on maukasta. Pitäis mennä jonnekin litukkaan tai jonnekin? Litukkaa? Mä en ole koskaan kuullut tuota. Joo, siis itse asiassa kyllä, näin me tehdään. Mennään litukkaa käymään ja ostetaan kaikki meidän sapuskat sieltä. Ja laittakaa he peukut pystyyn, jos tuutte tykkää tästä videosta. Jos haluaisitte lisää tämän tyylisiä, niin vähän toteutetaan niitä tänne teille. Oliko muuta? No, että juuri tota niin lakkasi sade ja nyt me ollaan menossa. Minä mennään Lidliin. Mennään Lidliin ja mennään käymään isoissa kaupoissa, koska toi meidän lähikauppa, mikä on tossa. Enpäs kerro sijaintia. Niin tota, ihan sairaan kallis. Siis me oltiin ostamassa tota nakkeja, kun me tehtiin nakkikastiketta ja muussia, niin tossa meidän alakaupassa maksoi semmonen nakkipaketti 7 €. Itse olin kävelemässä, mutta tää poika ei jaksanut yhtä pysäkkiä kävellä, niin nyt istutaan sitten metrossa. Tää menee suoraan. Musta tuntuu, että tota, niin kaikki pikaruokalat niin ei ole enää mitään eurotuotteita. Esimerkiksi Mäkki oli joskus. Niin silloin oli se eurojuusto. Kauan. Eikä se muuttu €10, €20. Nyt se on kai €50. Onko? Kyllä, €50. Tää on ryöstö. Ensimmäisenä otetaan tästä BCAA:ta. Mulla on tänään treenit. Niin mä voisin ottaa sen päärynämaun. Sä oot päärynä. Joo, onks sulla tänään treenit? No ei, no en mä tiedä varmaan. No ota itselleskin yksi sellainen. Mä en tiedä, otaks tutti frutti vai päärynä vai? Mä otanko tutti frutin sitten. Se kuulostaa oikeastaan kyvällä. Joo, eli tää maksaa 99 €. Aamukalatarvikkeet me ajateltiin ottaa tästä paistopisteeltä. Täällä on alle euro melkein kaikki. Mun lemppari on toi juusto croissant. Missäköhän se on? Voi. Ei! En mä saa sitä, Markus. Oi. Nakkikroisantti kyllä. En mä tykkää nakkikroisantista. Nyt se lähtee messiin. Nakkikroisantti. Mulle ei kiitos sitä. Mä tarvitsen ottaa ton voikroisantina kattoa, jos siihen löytyy jotain päällä. Kamera käy! 85 € on mennä täysmehu. Se lähtee messiin aamupalaan. Mitäs meillä on nyt siellä? Yksi nakkikroisantti, yksi voi... Onko se voi? Joo. Voikroisantti, kaksi B... COA ja sitten... Yksi täysmehu. Alright. Ja sitten voidaanko tehdä sienipastaa? Ei. Yhden mä tiedän, mikä on aika halpa silleen, melkein kaikki tuotteet on euron, niin pasta. Jauhelihaa ja mikä se on? Ei oo. Onhan. Ei oo. Eikö sitä pastaa tehdä? Niin, mutta sieltä tulee tonnikalaa. Ei, toi on ihan pahaa. Ei tehdä. Me ei nyt päästy yhteisymmärrykseen, mutta siis pasta-ainekset, koska se paketti maksaa noin euron ja mä olisin ottanut kirsikkatomaatteisiin, mutta maksaa €2.9, niin me tehdään tänään tonnikalapastaa. No. Täällä mä mainostelin, että me tehdään tonnikalapastaa, mutta eihän me saadakaan, kun halvin tonnikala on €3.5. Mä juon joka päivä yhden energiajuotavan, joten tällä kertaa mennään nyt sitten Kong Strongilla. 99 €, saisiko olla herrallekin? Siis mä muistan, kun nämä räkäpitsat, mä en tiedä onks mä aina oikeeta kutsu näitä räkäpitsoiksi, niin maksaa joku 69 €, niin nökinyt €15. Niin, mutta tehdäänkö lihapulla jotain lihapulla ja spagettia? Tää on euro. Paljon se maksaa? 99 €. Niin. Täältä löytyy myös ketsuppi, joka on 79 €. Mut mä kerron oman mielipiteeni, mun mielestä on ihan kauan. Ja sit löytyy spagetti. 89 €. Tomaattikastike vielä, niin meillä on kuule aivan ihana lounas. Tästä on oikeesti hyvä, tästä on oikeesti hyvä. Sitten tässä on tomaattimurska, 99 €. Kaikki on oikeesti täydellisesti meillä. Markus, kato, pikkuporkkanat on 95, on jotain semmonen. Otetaan pikkuporkkanaita sijaan joku. Tässä on itse asiassa aika monta kiuroja äsken. Joo. Joo. Jäätelöä. Ja mä voisin ainakin ehkä ottaa ton minttu. Tässä se. Ui. Euron. Sitten iltapalan paikka. Olisiko kaikki välipalaa, että niin, että vähän purkeleet. Mä en halua, otaks sä? No mä otan yhden.
Paljon maksaa? 69 senttiä. Se on halapa. Mä olisin halunnut ton mun croissantin kanssa maksamakkaraa, mutta nyt menee budjetista 5 senttiä yli. Otetaan vielä yksi kerma ton meidän ruoan. Ota vaan se 4-prosenttinen. 4-prosenttinen. Juju. Mitä sä haluat? 100-prosenttista vai? Skyrit on tosi hyviä. Mä ajattelin, aamupalan kanssa voisi ottaa niitä. Mä voisin ottaa ehkä iltapalaksikin yhden sellaisen. Niin mä otan nää suolaset kinuskit. Mitä sä otat? En tiedä, voisin mennä katsoa tonne herkkupuolelle. Siis eikö sä sota niitä vai? Silloin kun Markus oli vauva, niin sen lempparit oli nämä. Tai ei välttämättä nää, mut noin missä on. Ei, just nää, ei. Just nää. Just nää. 69 senttiä, otatko sä nyt kun vanhojen muistojen kunniaksi sellaisen vai? Se tulee messi, se tulee messi. Ei löytynyt yhtäkään aletuotetta, mikä olisi maksanut euron. Iltapalaksi mulle valikoituu puuro. Munakas olisi ollut kaikista paras. Aamu tai iltapalaksi, mutta... 60. Bye. Nyt on ostokset kassissa ja kahvi on semmonen, että sen mä tarviin joka päivä, niin lähdetään katsoa, että jos Alepasta jossakin on niitä kahvipisteitä ja paljon ne maksaa. Jes, tasan euro. Ottaaks Markuskin kahvia? Joo, kyllä mä voisin ottaa. Näin halvalla kuulkaas ei vaniljaa cappuccinoa saa mistään kahvilasta. Onneksi Alepa hoitaa homma. Siis nyt mua harmittaa. Kinkkujuusto croissantti olisi täällä ollut vain 95 senttiä. Se oli nyt missä kalliimpi. Niin, olisi ollut vielä päälle Nutellaan 30 senttiä. Oltiin tulossa hakemaan vielä sipsiä, mutta... Eipä saatukaan, kun tää pieni pussi maksaa 1,29 €. Markus löysi itsellensä normaalista Pringlesit. 90 senttiä. Korjaus. Ei jaksakaan syödä. Sinne jää, euro säästyy. Täällä normaalissa on myös euron kaikki mausteet, mutta me ei niitä oteta. Meidän ihastelemaan näitä Vanishin tuotteita. Mä sanoin, että mihin tämä, mikä tämä niinku on, niin Markus sanoi, missä lukee euro, lähetään. Jälleen se vaihtoi mielipidettä. Mutta nämä on ne, mitä mä en halua, nämä punaiset. Siis mä en tykkää kans näistä, mun mielestä näin on hyvin. Kummin sä haluat, toi vai toi? No niin, tässä on MC aamupala. Täys hyvää. Omena mehu, sitten tällainen Hangosta tullut tuttu MC:n parhaaikainen lemppari, Crunchy Mix ja sitten Nakki Croissantti. Hyvä. Markuksen aamupala maksoi noin 2 €, sillä tämä menee jaettavaksi. Täältä ei kato. Ei vaan Markuksella on siis näkyvä kamera. Joo. Markuksella on siis se, että sä oot ollut niin pieni. Sä oot ollut pari vuotias, kun sä oot noita syönyt. Niin kaikki on näyttänyt isommalta. Näinäks sä oot ennen alkanut pihtailemaan? Jos muistat, niin oli paljon pienempi ensinnäkin. Niin? Ja täällä on 2 valkosuklaata. No. Okei, mutta täällä valmistuu mun aamupala. Ai! Kun oli kuuma. Mun aamupala, puuroa. Tää oli se, mikä maksoi 67 senttiä, sitten croissant ja sitten on omenamehu. Mä en nyt osaa arvioida paljon näillä on hintaa. Ehkä sanoisin euro jotain, koska tästä puurosta nyt riittää vielä aamupalaksi, jos mä haluan vaikka vielä välipalaksi, ja tää oli joku 59 senttiä ja niin. Mikäs oli Markuksen MV aamupalasta? No mä oon vähän tuohon pettynyt tuohon jogurttiin kyllä, mutta noi oli ihan jees. No niin, nyt kaverin kaverita, kunnon perjantaiherkut tässä tänään ja vähän GTA:ta vielä perään. Kunnon viikonloppu tulossa, kaveri, kunnon viikonloppu tulossa. Seuraavaksi kupataan lounasta ja meidän tämän päivän lounas maksaa yhteensä 3,40 €. Mikäs ihme, mitä järkeä tossa oli? Markus, ihan oikeesti. Luota, trust is everything. Eikö se kiehuu? Ethän sä vois siinä seistä ja odottaa, että se kiehuu. Joi, Leijalla on tollanen söpö paita päälle, ettei se pääse nuole sen maha. Oi, sehän tuli nopeasti. Oliko hyvää? Me ollaan laitettu tuo paita kiinni tällaisella... nyt meni. Meidän spagetti ja lihapullat on nyt valmiita. Ja maustettuja. Ja nyt kaadetaan ne sinne.
Noin. Ennen kuin sekoitetaan, niin sitten on vielä yksi tällainen skidiruokakerma. Meidän lihapulla ja spagettiannos on valmis. Ja näyttää kyllä aika hyvältä. Tästä riittää päivälliseksi. Ja sitten lähdetään seuraavaksi antamaan teille arvosanaa, että minkäs makusta tästä tuli. Moi. Nyt annetaan arvosanat. Toi just hyvä. Mä otin myös tällaisen Kongstromin tähän kylkeen. Oikeesti on. Mä oon yllättynyt. Onko se näytti vähän pahalta siinä yhdessä vaiheessa? Onko se yllättynyt, että sun äiti tekee hyvää ruokaa vai varmaan miten vastaat? Mä lähden ihan just treeneihin. Tässä on mulla 2 euron välipala. BCAA ja sitten Skyrin tämmönen suolainen kinuskirahka. Treeneissä kotiuduttu ja mulla on tämmönen post-workout meal. Mä en tiedä, miten tää oli mennyt näin ryttyyn tai mitä on niinku tapahtunut, mutta ootko kateellinen? No, vähän odotin toistakin tää. Siihen on hyvä nojata. Mä en kestä sua, Leija, kuinka suloinen sä oot tuolla sun puvulla. Leija ei saa siis nuolla sen vatsaa, niin sen takia me ollaan suojattu se tolleen, kun se ei tykkää ollenkaan siitä kuvusta pään ympärillä, niin tännäköisenä hän nyt sitten tällä hengailee vielä 5 vuorokautta. Markus on tullut treeneistä ja mitä ajattelit syödä? Tässä on kuule proteiinia. Tällainen, mutta hei, iso mies, just tullut treeneistä. Ota se Skyrri. Joo, kyllä. Äläkä havittele mitään muuta sieltä kaapista, kun kaikki maksaa yli euroa. Niin mä sain tuossa hetki sitten spagettia ja lihapullia, niin mä en ajatellut tänään enää syödä mitään, niin mä jatkan mun ruokailuja sitten huomenna. Hyvää huomenta. Mä tein aamupalaksi syödä tätä pikakauraa, jota oli puuroa. Tämä oli muuten ihan sairaan hyvää. Markus lähti aamulla kouluun ja sen yllätys yhtään mitään. Kommentoikaa tuohon alas, hei, että syöttekö te aamupalaa, kuten herätte töihin tai kouluun, koska mulla on aina saattanut pakko saada kahvia ja aamupalaa joka aamu. Pelää mitä on tuon mun puuron tänään mikrossa. Siis mä olin tulossa hakettaa jääkaapista mehua, niin näköjään Markuksella on yötä sitten se maistunut, kun se on täällä pelailuun. Nimittäin nyt mä joudun syödä puuroa ja vettä. Kiva. Noin. Bon appetito, siinä on nyt tänään mun aamupala. Kiitos kaikille katsojille, tämä video päättyy nyt. Me ollaan lähdössä nyt Hankoon ja toivottavasti katsotte videon tänne asti ja viihdytte tämän videon parissa. Me nähdään sitten taas.